option. Ei voisiko tää saada jonkun puhaltimen tai jonkun, kun tää savuttaa? Vittu, tää on ihan epätarkka. Mä osaa tämmöstä käyttää. Epätarkka? Joo! Eikö se tarkenna? Ei. Ja missä meidän kaakaus on? Otetaan alusta. No niin, Rami, selitä meille, mikä tää on valkobalanssi. No meidän pitää saada silleen otettua tosta tämmönen valkoinen väri, että nämä värit sitten menee kohdillaan, että ne ei ole liian tummat tai liian haalet. Se on niinku justi oikein tässä valaistuksessa näin. Ja valkoisen avulla me saadaan se. Kyllä nimenomaan. Selvä. Ja usko tai älä, tämä ei ole porno, mitä me nyt kuvataan. Äsken tehtiin porno, nyt siirryttiin tähän oikeaan produktioon. I believe you. Tää sivuprokkiksi. Kun mä herään, niin mikä mun tunnetila on? Näyttelijä pitää itse tarjota tunnetilaa. Hei, sivuprokkiksi. Tuo mikä ärsyttävä hengari siellä nyt taustalla. Onko se Tuomo vähän? Jep. Kamerassa Mitäs jos sä avaat sen alimman ja ne sivuluukut tavallaan kohdista? Ei pysty, täällä on tää. Löytin pleksi edes. Mitäs jos se ottaa pois? Sitten se kirkastuu. Niin kirkastuu, mutta Ei se nyt paljon. ei se paljon. Kyllä noista saada. Mutta entä se kun Jassu lähtee kävelemään? Joo, seuraava. Niin tää kuva. Lähdetään kuvakulmaan. Juu, kato. Juu! Koko leffa, tää on niinku tässäkin. Yes. Kuka sen äänen teki? Minä! Mitä helvettissä sä riitaa? Jumala! Saatana kusipää! No tuhottais jotenkin lasten lapsuutta, niin kyllä rakkaita muistoja tuosta haamusta. Ei se mitään. Hei, ensimmäinen päivä pulkassa. Mites menee? Ihan hyvin. Siinäkö se oli? Se oli siinä. Me ollaan tehty Kovasti töitä. tuntia ja aika vaan vielä. Mitäs kello on? Kello on 10:11. Sauna lämpiää vaan. Jep. Rami! Ram Jam! Ensimmäinen päivä pulkas, mitä menee? Aika perkele hyvin, tässä odotetaan kutsuja Oskar Gaalaan. Näyttelijät joka kiinnossaan. Niin, Muutkin saa kommentoida. Miettii, että tehdään tästä tosiaan se 2 tuntia, kun menee näin hyvin, että lähdetään sitten suoraan sinne Oskareihin. Koska sinnehän voi vaan lähettää näitä. Aha. Joo. Oskarit, miten se voi mennä jotenkin huoneeseen? Hei, miksi meidän pitäisi tehdä meidän tähän leffaan niin kansikuvaksi semmonen, missä me tytöt ollaan semmoista silleen niinku Charlie ja enkelit tyylisesti 300. Eikä pidä. Sitten Tuomo on siinä jossain taustalla. Tuomo on sammunut siellä. Tuomo on sammunut siinä. Mä oon se Charlie siellä. Joo. Siellä katolla. Charlie ja mun enkelit. Niin, nimenomaan. Ei tässä mitään. Kuvaa vähän näitä meidän eväitä. On tosi rankkaa. Niin rankka työ vaatii Tää on tää fyysisen toiminnan kautta tunteeseen. Joo. Laitaanko tää sänky tähän? Joo. Et se on vähän helpompi, ettei siellä nyt pääsee kulkemaan. Onko vielä jotain, mitä haluan sanoa? Terkkuja äidille ja Ensimmäisen kuvauspäivän kirous on nyt langennut. Mikä se kirous on? No se, että kaikki menee perseelleen. Me saatiin monta hyvää kohtausta, timanttista matskua. Kaikki ei mennyt perseelle. Ei niin, kato yleensä aina menee. No niin. Huomista innolla Joo, odotellen. todellakin. Monelta aloitetaan aamulla. Aikaisin 6 aamulla. No niin. Lenkin kautta. Niin lenkin kautta. 10 kilometriä. Ensin lenkki, sit vasta aamupala. Sitä aamulla sit aletaan kuvaa, että Joo. Näin teemme ja rahat juomme. Voiko sä tehdä meidän hilloa? Niinku itse Ei onnistu ihan hetkessä. Mut tekisikö jos me halutaan? Niin. Jonkinlaisen kiisselin ilmeisesti sais tosta esimerkiksi tiivisteestä, mutta hyviä omaa. No. Tää alkaa näyttää melko valmiilta. Sano jotain, Rami Koski. Jotain, Rami Koski. Sano jotain, Emil Huipuri. Timo Rinne. Ei vittu, mentiin ohi kyllä jo. Mitä se maksaa? Jotakin 15 euroa. 500. 15. On kyllä helvetin kallis. No mut sitten yksi vaihtoehto otetaan tommonen keltainen. HDMI 5.
50 ei saa. Siellä muuten voisi olla halvempaa siellä. Mennään sinne. Mennään vielä Alan kaupassa. Käydään Tullaan tänne takas, jos ei oo. Tai käydään jossakin kirpputorilta katsomaan. Käydään katsoa kirpputorilta. Saisiko täällä jonkun varpaiden lämmittimen? Anteeksi. Ja kakao. Hei, Tässä anteeksi. tosiaan näyttelijät valmistautuu kuvauksiin. Onko tunnetilat haettu? Mun tunnetila odottaa tuolla lammikossa niin. Auttakaa! No hei, Sivi. Kerropa vaikka tuosta sun roolihahmosta. Käsis. Se on tämmönen kokematon pimu. Ainakin näin, mitä rakkausasioihin tulee. Sacre bleu. Mä en oo koskaan ollut ihan oikeesti rakastunut. Et vielä. Jahas, jälki on tän näköistä. Pöytäpalo hetki sitten ja se sammutettiin kahvilla. Hyvin menee, mutta menkö. Täällä venaillaan kuvausten välillä. Grilliä rakennetaan uudestaan, koska se kärrys. Meni rikki. Jep. Rippui. Ja pöytä myös vähän avoin. Oikeesti. Missä tunnelmissa mennään? Tällaisessa. Helvetinmoinen päänsärky. Nukutaan. Pidettiin just rankat harjoitukset. Kohtaus, jossa Raksu heittää jonkinlaisen juoman mun päälle. Vahingossa tietysti. Aivan vahingossa. Tavallaan olla rahaa. Oi vittu! Sori. Ei ollut tarkoitus. Kusit sit housuilles. Vittu joo, vittu mä lähden saunaan. Vittu pallit jäätyy täällä pakkasessa. Vittu. Kiitos. Ohjaaja, missä me mennään? Eikö me Jamsissa mennä? Okei, hyvä. Entäs missä tää projekti menee? Projekti menee. Ollaanko nyt 1/3 saatu purkkiin? Joo. Ja koska... Nyt on vähän ongelmia. Kyllä, vähän ton grillikatoksen kanssa. Mutta ne hoidetaan. Hoidetaan. Kaikki hoidetaan. Niin. Sano paljon kelloa. Älä sano, näytän sun. Voi vittu. Kahvia mennyt Jonnin verran tänään ja eilen. Päivän viimeistä kohtausta ootellessa. Saatiin just hyvä saunasta tulokohtaus. Tunnetila löytyi. Meilläkin löytyi Raakelin kanssa aikaisemmin tossa tunnetila oikein. Sitä pitkää hae. Makkarat jo Aina. haettiin hartaasti ja pitkään ja makkarat lenteli ja oli kiivasta. Sulla ei ole mitään oikeutta tähän. Joo, anteeksi nyt vaan ihan helvetistä, jos mä en ollut kertoa kaikista sun ongelmista meidän vieraille. Oh. No! Otan uusiksi vaan. Mun meni jotain tuukaa silmäänkin. Vai saa pois. Edelleen se tippuu. No niin vittu, kun me vihataan kaikkea maailmassa. No niin, Hei, voiko tuo kynttilä näkyä? Sulla ei ole mitään oikeutta määrätä, mistä mä voin ja en voi puhua. Anteeksi nyt vaan ihan helvetin, jos mä en halua koko meidän saatana vieraita. Vittu, saatana. Otetaan uusiksi. No nyt et kyllä ala yksin. Tuntuu, että saatiin ihan hyvää shittiäkin tänään aikaisiksi, että se on sitten enää editoinnista kiinni. Vai? Yes, some very good shit. Yes. Yes, well nice. No niin, kello on 4:30 aamulla ja melkein niin. Kuvaukset tältä ja eiliseltä päivältä saatu loppuun ja äänestä kuulette kuinka hauskaa meillä on. Ja Näyttelee haastattelu siinä. Kuinka rankka on ollut. kuinka paljon sua kyrsi, että mä vein sen matkan. No se oli kyllä aika kova kolaus tohon päivän päätteeksi. Joo, se on selvästi järkyttävää. Mutta vastoinkäymisiä pitää kestää tällä alalla, että tosiaan toinen voi viedä sun makkara vaikka sä oot sen varannut ja taas sama efekti, kun mä yritän selittää jotain. Ei, kyllä se kuuluu, ei hätäpäivä. Ei se mitään. Ei se haittaa. Ketestäisikö kahvit ja valvotaan kunnolla?
Eikö tässä on valvottu jo? Valvotaan lisää, mitä sitä. Valvotaan Tästä nyt kunnolla. turhaan menemään nukkumaan tässä. Vetääkö seuraava päivä? Bileet! Joo. Kauhean disco päällä, kun meillä on DJ ja kaikki parikat. Ja diskopallotkin on. Disco-valot ja disco. Elikkä mitkä kohtaukset me saatiin tehtyä nyt? Hei, kysymys kuuluu, mitä me ei muka saatu tänään. No vaikka sit Mitä niitä. me ei saatu tänään. No mitä on jäljellä enää? 1, 2, näin nopeasti sanottuna. 9. 8, 9. 8, 9. Ja viimeinen kohtaus 12. 11, 12. Ai, siis mitähän? Sano. Noin virkeältä 8, näytä. 9, 11, 12. Tuli noita siellä. Kelaus. Kuulosti, että melkein kaikki on kuvaamatta. 1, 2, 9, 8, 11, 12, mitä siihen jää? Aika hyvin hypätty. 12 on puoliksi koottu. Niin, 12. Itse asiassa siitä on meni melkein varmaan 90% kuvattu. Siitä on varmaan oikeastaan 2/3 kuvattu, jos miettii. Niin siis siinä on niinku about siinä on 1 kuva. ja- Suurin kohtaus. 2 oikeastaan ehkä. Joo. No niin siis 1 tai 2 kuvaa. Eli ehkä 50%. Tämä on suuri kysymys. Mitä mieltä olette nyt näyttelijän suorituksista? Ihan paskaa. Rakkel, Ohjaaja on kyllä. Rakkel, oma suoritusarviointi. Aivan 10. Aivan Hienoa tuli. Ohjataan. Mä sanoin, että se on mun mielipide. Saanko mä Saat. lainata tästä? Niin, nyt. Kato, siinä tulee tuo lenkki. Sanois nyt mielipide tästä. Tästä mistä? Tästä päivästä. Eikö se ole monipuolinen sauna ja kaikki? Mitä se vaikutti? Sauna oli ehkä se paras, mitä me saatiin tänään mun osalta. Ja kiva semmonen. Sai käydä lämpimässä. Joo, sai käydä ja sitten sai oottaakin teitä välillä siellä kylmissä ja sitten taas takaisin saunaan. Ja ei se, loppu hyvin, kaikki hyvin. Uskoisin näin. Yes. Ram Jam, onko vielä viimeiset sanat tähän? 3 minuuttia on mennyt yli tätä videota, mutta anna palaa loppuun vielä jotain. Mitäs tästä kohta juodaan kaljaa ja mennään saunaan, että tästä on ihan hyvä jatkaa seuraavan päivän. Kello 5. Seuraavaan päivään, eli oikeastaan tähän päivään. No periaatteessa joo. No niin. Kyllä niin on. Jämsä kiittää ja kuittaa. No, huolia, murheita, turhia toiveita. Ei oo. Ei oo. Toiveita. Laitetaan pakettiin, laitetaan äänitys, Joo. nauhoitus pakettiin ja lähdetään tekemään homma. No niin. Mahdollisesti viimeinen kuvauspäivä. Mahdollisesti. Joo. Siistiä. Kohta aloitellaan, kello on justiinsa tulos 4. 5:05. Pimiäkin alkaa olemaan. Aletaan kuvaamaan tupakkikohtausta. Olkaa hyvä. Ja sitten vakavoidutaan. Eiköhän me. Hyvä ääni. Joo. Valmis. Kamera. Käy. Olkaa hyvä. Onks kaikki ihan hyvin? Ei sun sit Santerista tarvi välittää. Ei sillä oikeesti ole mitään sädettä vastaan. Joo, kyllä mä tiedän. Kiitos. Hyvä. Tossa toi vähän. Lopussa Joo. takkut, mutta se otetaan. Niin Joo. mä mietin kun sivi tulee, niin ota vaan jo siinä kun se askelee sua kohti, niin ota semmonen katse siihen, että sä näet. Että Aikaisemmin, joo. Niin. Mitäs me nää rööpiä nyt tehdään? Mä voin ainakin polttaa tätä samaa. Jos sä tumppaat sen, saisitko sä sytytettyä se uudelleen? Eihän se näy kovin hyvin Mä siellä voin kamerassa. polttaa, jos tuppaa se... Niin mä tumppaan tähän vai? Niin. Onko siellä joku aste? Excellent askia. Jos tehdään silleen, kun mähän voin aina polttaa sit noi sivin aloittamat. sitä Tai polttaa niitä, kun se on Niin. niinku silleen... Mä tumppasin jo... Ei niitä joka kerta tarvi uusia, koska ei ne näy niin hyvin. Joo, mä voin polttaa noit niinku joo.
Päivän miete, Rami. Joo, nyt joo. Mä voin polttaa Anna tätä. päivän miete. Mitäs tässä? Ihan kiva, nyt viimein tehdään taas jotakin. Otan tässä välissä näyttelijän haastattelu. Ohjaaja haastattelee näyttelijää. Antakaa palaa. Tai siis, eikö yleensä kameran takaa haastattelua? Mä yritän välillä olla hiljaa. Kysy jotain. Välillä. Kysy hiljaa, okei. Miten oot jaksanut? 3. kuvauspäivä ja... Miten painaako missään? Tuntuu. Ei paina. Meillä on täällä hyvä hieroja, joka aina... Täällä meidän kameramies on ihan loistava tässä. Saunaa ollaan käytetty. Saa näyttää itse. Oh yeah. Saunat tuolla. Ja kahvi pihisee, sumpit pihisee tuolla. Taas sumpit pihisee. Koko ajan. Ja... tilapäivitys tähän. Sitten täällä on meillä suklaata. Joka on lopussa. Onko siellä mitään jäljellä? On. Ohjaaja hyvä syö. Ollaan saatu syödä ja juoda. Suklaa auttaa aivotoimintaa. Jos sä sanot niin. Mä sanon niin. Okay. Sanallakin. Joo, ja nukut tuolla ihan normaalisti. Monelta herättiin tänään. 2. Mutta eilen... 2 päivää. Eilen meni, tarkennus. osalla meni 5, osalla 6, 7. Ja 6-7 välillä, joo. Ehkä se nukkuminen olikin sitten ihan hyvä juttu. Tuleeko tästä hyvä? Tästä leffasta? Tulee. Loistava. Hyvä tästä tulee. Kyllä. Vähän niin kuin Dome siinä oli. Tää sairaan hyvä. Kiitos. Palataan asiaan myöhemmin. No niin, huolia, murheita, turhia toiveita. Ei mitään tässä. Ihan mukava päivä meillä on ollut tähän asti, että tätä käytiin taas vähän tutustumassa tuonne kaupunkiinkin tässä ennen kuvauksia. Joo. Niin me saatiin tämmönen uusi maskotti tänne. Ehkä myös kuvausten jälkeen. Mites kuvausten jälkeenkin? Vedän nää headroomit kohdalleen. Noniin. No niin, nyt on perkele. Pitäisikö mun tulla lähemmäs? Niin on niin vittu vaikea. Näinkö mä kuvassa? Näin. Nyt on vähän headroomia liikaa. Elikkä siis kuvaukset tosi on ihan hyvin nyt tähän asti. Eikö? Kyllä, nimenomaan. Okei, loistavaa. Helvetin hyvin. Missä sun mutin on? Jos tänään saatais purkkiin koko homma, niin sitten voidaan lähteä Se baariin. sumukin on. Hei, se on Toi mitä hyvä jalat tulee tuohon etualle. Tuolla vessassa. Okei. Sä kävit ostaa meidän a'araa. A'araa. Vähän suklaata ja... Ja tämän. Aleks toivon joulupukki. Joo, mä toivon joulupukki. Hei Jasmin, tuu kans kuva. Onks veden kestävä? Onko Jasminalla huolia, murheita, turhia toiveita? Mä kysyn tän kaikilta. Huolia, murheita, turhia toiveita. Jos sitä Oskaria tästä sais. Ei ole. Ei huolia. Ettei saada tänään. Ei ole huolia, että ei ole murheita. Murheita. No ehkä se, että joudun kuulemma istumaan kylmässä suihkussa ulkona ja vuotamaan verta ja niin, tällaista, mutta... Viedäänkö me nyt tästä? Joo. Se lämpenee ihan justiin. Mä muuten räjähtää ja mä oon tässä vieressä. Hyi vittu, tää on ihan sairaan kylmää. Okei. Olisiko se turha toive se, että saadaan tänään kuvattua? Ei se ole turha toive. Raporttia, kiitos. Missä ollaan maskeeraushommissa? Ollaan tekemässä. Itse tässä kun kuitenkin lyön, niin myös joudun maskeerata tuloksi. Kamera ei tee oikeutta. Ei varmasti livenä parempi. Suht aidon näköiset. Toteutetteko narusyndrooman vai? No vähän sekä, että tähän tuli vähän niinku semmoista sormenjälkeä. Hyvä. Tai siis... Niin, katsotaan miten se näkyy sitten. Tämmöisessä vitun mudassa me täällä kahlataan. Viimeinen otos on. Rami hajoilee aina silloin tällöin. Mä hajoilen vittu aina. Mä täällä sateenvarjon kanssa suojaan kameraa. Sadeen tekijä on tuolla. Katsokaa.
Loistavaa sadetta, Timo. Kiitos. Kyllä. Tällaista paskaa me nyt saatiin aikaiseksi. Maa on ihan mutainen, mutta se oli Rami, jos ei niinku näe täällä pimiässä. Päivän sankari siinä. Onneksi olkoon. Kiitos Timo. Kiitos Rami. Tuomo. Kiitos Alex. Kiitos, oli nyt tänään tässä. Kiitos päivän sankari. Päivän sankarilla on vielä sanottavaa. Ei tässä helvetin hyvin meni. Editissä sitten katsellaan. Editissä sitten, noniin. Oi vittu! Sori oikeesti. Anna anteeksi. Meni vaan Kuka tässä kusi? Kato nyt siis. Toikin. Vittu. Salissa nähdään mulkut.